2000-luvulta aina 2020-luvulle datamme meni suurten yritysten käsiin. Ne olivat meidän ja lainsäädäntömme ulottumattomissa, mutta niiden vaikutus elämäämme oli käsin kosketeltava. Datasi, profiilisi, henkilöllisyytesi oli kauppatavaraa. 2023 muutos kuitenkin alkoi. Suuret Euroopan laajuiset lakimuutokset estivät vanhan laajamittaisen tiedonkeruun. Henkilökohtaisten tietojen myynti kiellettiin, samoin kuin tietojen mielivaltainen soveltaminen. Tietojen väärinkäyttö jatkui kuitenkin yhä paremmin piilossa yleisön ja valvovien tahojen silmiltä. Euroopan dataprojektin ensimmäinen vaihe onkin yritysten valvonnan tehostaminen ja kerättävän tietomäärän rajoittaminen entisestään. Saatavilla olevan tiedon määrä maailmassa on yksi kehityksemme tärkeimmistä mittapylväistä. Esihistoriallisista luolama-alauksista antiikin kääröihin, renessanssin kirjoihin ja nykyajan internettiin. Yhä kiihtyvä tekoälykehitys, yhteiskuntaymmärrys, tieteellinen analyysi, tautien seuraaminen, tulevaisuuden arvioiminen. Nämä kaikki tarvitsevat tietoa. Nyt jos koskaan meillä on mahdollisuus päästä kukkulan yli. Euroopan dataprojektin toinen vaihe on juuri sitä, tiedonkeruuta ja tiedonhallintaa. Tarvittava infrastruktuuri on jo olemassa, mutta tällä kertaa valjastamme sen tieteen ja yhteisen hyvän käyttöön. Keräämme dataa kaikista EU-maista, EU-kansalaisista, tieteellisistä tutkimuksista sekä EU:n ulkopuolelta ja siirrämme sen salattuna palvelinkeskuksiin, joiden turvallisuus on maailman parasta. Projektin ytimessä on kehittynyt tekoäly, joka käsittelee, järjestelee ja jalostaa kaiken tiedon. Se on ainoa portti tietojärjestelmään ja valvoo, ketkä tietoa hakevat ja mihin sitä käytetään. Päätökset siitä, mitä tietoa luovutetaan ja mihinkin käyttöön, tehdään tiedonhallintaministeriössä. Se koostuu jäsenmaiden demokraattisesti valituista jäsenistä ja alan asiantuntijoista. Yhdessä he huolehtivat tiedoistamme ja meistä. He varmistavat, etteivät yritykset, järjestöt, liitot tai valtiot käytä dataa väärin. Yhdessä voimme tehdä tulevaisuuden maailmasta turvallisemman, terveemmän ja älykkäämmän. Ehdota asiantuntijoita, äänestä edustajia ja ota selvää Euroopan dataprojektista.